Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt on niinku ollut ihan järjettömän surkea talvi. Toissapäivänä veti kunnolla ihan plussalle ja eilen oli pientä pakkasta ja 3 päivää sitten satoi lunta. Ja nyt on semmonen niinku 1-2 astetta pakkasta, eli ei mitenkään kylmä. Näyttää ihan semmoiselta niinku huonolta maaliskuun lopun päivältä, mutta vaikka mennäänkin helmikuun alkupuolta. Nythän on sitten silleen, että mä en kattonut, että milloinkaan viimeksi ajettu noita reittejä, vaan nyt päätin, että tässä nyt lähdetään joka tapauksessa ajelemaan, kun kerran sunnuntaipäivä on. Ja noin niin kuin aika on. Eilenkin piti lähteä, mutta oli jotenkin niin ihan mieletön tuuli ja ei oikein ollut semmonen niinku viihtyisän oloinen keli. Aina silleen kun on ollut plussalla ja jos silloin olisi vedetty noin reitit, niin sitten kun tulee pakkaset, niin nehän niinku sen jälkeen olisi aika hyvät ja kovat, koska nythän on siis satanut lunta ennen sitä plussakeliä ja jos se on silloin onnistuttu sitten niittaamaan siihen reitin pohjaan se lumi silloin, niin sit on tosi jees. Mut sitten tietysti on semmoinen ongelma, että kun on plussaa ja jos siellä on käynyt kovin paljon ajelijoita, niin sit siellä saattaa olla ihan hirveitä uria. Mutta nytpä me nähdään. Sehän selviää suolla sitten kun mennään. Niin, sen lisäksi, että on ollut tällä viikolla plussakeliä, niin tälläkin on ollut myöskin 30 pakkasta, eli hirveitä vaihteluja, semmosia niinku yli 30 asteen lämpötilaheittoja 1 viikon aikana. Ja en tiedä, onko se ilmastonmuutos, kun se sitten tekee, että tapahtuu näitä muutoksia. Kylläpäs täällä nyt on ruuhkaa. No, onneksi täällä on sen verran lunta, että pääsevät lumikenkäilemään ja noin. Ja onhan toi nyt eksoottista olla tuolla yksin lainausmerkeissä luonnossa. Joo, ja tähän taitaa nyt riittää tätä sakkia nyt tohon Kesängin keitalle saakka tälleen reilusti. Okay. No problem. Thank you. Kiitos, thank you. Ja. Joo, nyt mä menisin kiertää tuon Kesäkitunturin ympäri ensimmäisen kerran tälle talvea. Mä ajattelin, että nyt varmaan olisi hyvä keli siihen hommaan. Porukkaahan siis niinku ainakin tuohon Kesängin keitalle saakka on runsaasti. Kiitos, thank you. Mä katselin tuossa videon, se oli jonkun suomalaisen tekemä joku hillarin korjauspaja se oli. Jäi nyt niin kuin unohtui, että kenen se oli, mutta siinä oli sitten tämmönen malliesimerkki sähköfätistä, jossa oli kulutettu se voimansiirto loppuun, niin aikaan niin vauhdikkaasti ajamalla pelkästään isoilla vaihteilla. Tämähän siis mahdollistaa toki
sen, että ajetaan koko isolla vaihteella, poljetaan hyvin hitaasti. Vähän taas tulee uhkaa. No niin, jatketaan täältä. Niin, se oli mielenkiintoinen. Siinä oli siis suurin piirtein saman verran ajettu sähköfästi kuin mulla. Mutta siinä oli noin isomman pään rattaat, eli siis pienimmät rattaat, eli suurimmat vaihteet, niin ne oli aivan loppuun kuluneet. Ja sehän on siis seurausta siitä, että kun ajetaan isoilla avustuksilla ja pienillä kadensseilla, eli poljetaan silleen hyvin rauhakseltaan, mutta sitten vääntöä on ihan tolkuttomasti siellä, niin sitten kuluu, silloin voidaan periaatteessa ajaa sille, että käytetään vain 1, 2, 3 vaihdetta, ja silloin ne sitten kuluu kaikki. Siinäkin sanottiin, että olisi hyvä pitää tuolla niin 60 ja 110 tai jotakin semmoisen välillä toi kadenssi, on 80. Tällä näin niin maastomenossa, niin toi 70-85 on semmoinen aika toimiva näillä reiteillä. Thank you. Thank you. Thank you. Joo, niin sitten voi käyttää kaikkia vaihteita. Ja kun käyttää kaikkia vaihteita, niin ne kuluvat vähemmän ja tasaisemmin. Mut joo, no sit tämä innoittamana niin katsoin sitten noita omaa takapakkaa tuolla ja no kyllähän sielläkin näkee, että noita ihan pienimpiä vaihteita en ole käyttänyt yhtä paljon. Ei sille silmin nähtävää kulumaa ollut myöskään sit noissa pienemmissä rattaissa siellä eikä isommissa vaihteissa. Suurinta vaihdetta en ole käyttänyt juuri laisinkaan. Juurikin sen takia, että mulla toi kadenssi on yleensä tuolla tosissaan siellä pyrin pitämään sitä siellä 70-90 välimaastossa, niin se on sitten tässä sille suurimmalla vaihteella, niin mennään jo reilusti yli sellaisen nopeuksen, että toi auttaisi tuo moottori, niin sen takia sitä ei sitten tule käytettyä, koska sit pitäisi, jos haluaisin sitä moottoria auttaa, niin sit pitäisi polkea hitaasti ja se taas ei niinku ole ton voimansiirron kestävyydelle kovin hyvä homma. Mutta semmonen kannattaa pitää mielessä, että jos haluaa, että ei tarvitse uusia osia, niin silloin polkee rivakammin. Yllättävää, sitä ei niinku välttämättä arvaisi. Käytännössähän mä oon nyt huomannut sen, että semmoisella vähän reippaammalla polkemisella, niin se semmoinen niin kuin yli 70-80 nurkilla, niin kyllä se pillari vaan jotenkin kevyemmän tuntuisestikin liikkuu. Samahan se on sitten myöskin, niin kuin tuntuu liikkuvan myöskin, jos on manuaalipillari. Eli kylläpä on niin kuin toistaiseksi valtavan hyvässä kunnossa, mutta se oli tietysti odotettavissakin, että tämä pätkä on. Että katsotaan sitten, miten se muuttuu tosta. Katsotaan sitten, että kuinka se muuttuu, kun lähdetään tuosta Kesänkijärven päästä sitten tuonne eteenpäin kohti Latvamajaa. Sinne ei kävelijää ole niin paljon, että tässä tätä kulkijaa niin paljon, että tää pakkautuu väkisin kovaksi. Ja sitten taas tuon Kesänkitunturin ympäri, niin tää on mennyt vielä harvempi sitten, että siellä ei montaa kävelijää käy ja pyöräilijöitäkin on sitten rajallisesti. Se, että kun aina miettii, että
onko se hyväksi reitille, että siinä kävellään. Joo, tälleen kun on riittävän paljon kävelijöitä, niin ne tallaa sen hyvin leveäksi ja on helppo ajella. Mutta sitten jos niitä on vähän, niitä kävelijöitä, niin sitten kun on plussakeliä, niin ne kävelijät menee sitten läpi tuosta pinnasta ja sitten siellä sitten on semmosia ikäviä kuoppia. Et vähän muna ja kana. Mutta tälleen runsaan käytön polku, niin äärimmäisen kivaa ja lepposaa ajeltavaa tälleen hillarilla. Runsaasti on koiria. Erittäin runsaasti. Joskohan ne nyt vähenisi, kun mennään tämä ohi. Tosin kyllähän tonne hyvällä kelillä riittää kävelijää Latvamäelle saakka. Muuttuu hyvin erilaiseksi tää reitti nyt tässä. Tää on niinku selkeästi kapeampi ja tää on uponnut tuosta keskeltä. Siinä on tommonen ura, mikä vähän heikosti erottuu, kun on tämmönen keli. Mutta niin. Viimeksi oli semmoista vähän pehmeitä toi reitti ja sitten on kesken reitin niin laskin paineita noita renkaista, varsinkin takaa, jotta sai lisää pitoja. Nyt sitten kun lähdin, niin pumppasin taas vähän lisää, kun mä ajattelin, että täällä varmaan on tämmönen kovahko tää reitti. Ja niinhän tää on ollutkin kevyempi sitten ajella, kun on vähän kovemmat renkaat. Sellaiset on hyvät, että ei sudi. Sitten jos alkaa sutimaan, niin sit pitää vähentää painetta, mutta sitten toki tulee sitten vähän raskaampi polkea sen myötä. Niin kuin mä tuossa joku aika sitten sanoin, että kannattaa käyttää vaihteita. Meneehän tämä ylös tää mäki tästä niin kuin isommallakin vaihteella, mutta silloin tulee ihan mieletön vääntö tonne ketjuun ja rattaaseen, jolloin kulutus on ihan eri luokkaa. Mutta kun lykkää pientä vaihetta ja korkea kadenssi, niin silloin se vääntö on hyvin vähäistä. Oi, liukasta. Mä oon penkin korkeutta tuossa vähän nyt pähkäillyt. Nythän se mulla on niinku ollut tässä viime aikoina. Mä oon kokeillut pitää sitä vähän alempana. Lievää puutumista havaittavissa vasemmassa kädessä. Mutta täytyy nyt katsoa. Tässä nyt on siis toi penkin korkeuden säätö, että sitähän voi siinä vekseltä mihin suuntaan tahansa. Mä oon ehkä ajanut niinku liian korkealla. Mä en tiedä, onko mä nyt niinku lykännyt sitten liian alas. Tässä on ehkä kanssa on osittain myöskin sit se, että kun vähän vaihtelee toi, että miten toi jalka on tuolla polkimella. Sillähän on aika iso merkitys tuohon siihen, millä korkeudella penkki olisi hyvä olla. Ei ehkä nyt niin paljon venkslaa tää hillari ees takaisin. Tokihan tässä nyt tulee tämmöistä korjaavaa ohjausliikettä koko ajan, mutta se ei ole niinku siitä, että itse heiluisi niin paljon, että takapuoli pysyy aika lailla paikallaansa. Nyt mulle ei ihan tullut mitään juotavaa mukaan, joten jos Latvamäki on auki, niin mä ehkä sinne käväisen ottamassa jonkun hörpyn. Puoli tuntia ajettu.
10 kilometriä, 98 kilometriä ja vajaa puoli tuntia. Niin siihen tultiin. Joo, aukihan tämä. Kevästään. Kävästään. Moikka! Yksi tommonen katoreidi. Kiitos, sininen. Sininen. Joo. Rentat, kiitos. Joo, tämähän on täällä niinku mahtavaa näillä pyöräilyreiteillä, kun pääsee aina sitten, ei tarvitse ottaa omia juomia mukaan, voi käydä, saa urheilujuomia täältä kahviloista haettu. Nyt oli niin lämmin, että ei tehnyt miettiä sisäisesti ruveta riisuutumaan kovasti, koska olisi tuli jo hiki tuossa odotellessa. Mutta eikä kasvojen tunnistuskaan toimi, kun vetin noin linssit niin huuruun. Mutta ei muuta kuin juomatauko ja jatkamaan matkaa. Joo! Tuossa oli tommonen isompi turistiporukka pillareiden kanssa. Kyseli, että missä kunnossa reitti on ja kuulemma ihan mahtavasta, että parissa kohtaa vähän jäistä. Mutta sehän ei haittaa. Mieluummin jossakin kohtaa vähän liukasta, kun et joka paikassa on ihan mössöä. Oh, slippery. Thank you. Ja tässä ei näköjään uskallakaan tuolta vastaantulijaa, kun tulee, niin kovin tuolta reunasta väistää. Se on liukuu tuohon keskelle tullut syvennys ja se on liukas ja se liukuu sieltä. Siinä voi käydä niin, että kun menee tonne kanttauksen päälle, niin sieltä liukuu yhtäkkiä alas. Eikä tietysti kovemmalla vauhdilla ei niin herkästi kuin tolleen hitaassa. Joo, mutta tämähän on ihan kerrassaan mahtavassa kunnossa. Harvoin on helmikuussa näin hyvässä kunnossa, että maisemien kannalta ikävää, että käy plussalla, mutta reitin kannalta niin kyllähän tämä menee ihan mahtavaksi näin niin kuin keskellä talvea tää reitti. Jaha, se tuolta reunasta se ei ole ihan niin mahtava, mutta ei voi vetää tuolta mutkia niin, että ottaa tuolta ylhäältä tukea. Sitä ei vielä ole, mutta ehkä tähän aikaan vuodessa mullonkaan ole. Aika hyvältä näyttää kuitenkin. Joo, on tällä muutama lento tehty näköjäänsä. Paikoittain on vähän semmoinen, että lähtee luistamaan, mutta katsotaan, jos lukee kovasti ja alkaa luistamaan, sitten lasketaan paineita, mutta katsotaan miltä näyttää. Tällä hauskan näköisiä nämä pyöränmalliset semmoiset, pyöräilijän ja pyöränmalliset jäljet lumessa, kun siihen kaadutaan kyljelleen. Oh, no tää oli se jäinen paikka, mistä varoitteli. On muuten tosi jäinen. Joo. Mennään täällä reunassa. Oho. Aika. Tässä näin sitten tämmönen fatbiken kuminen rengas, missä ei ole nastoja, niin ei pidä yhtään, mutta noitahan on äärimmäisen vähän, että todella harva. Nyt taas näkyy sitten, kun ei ole kunnolla lunta tuolla. Jaha, taas mennään tästä. Op, noin. Tässä on suoni, tähän tulee tätä ja sitten vähän rinnettä, niin valuu vettä. Ja niin. Alkupäästä oli selkeästi paremmassa kunnossa kuin täältä, mutta täällä toi tuuli tietysti siirtää lunta, niin siihen voi tulla vähän enempi kertyä tähän reitille. Sitten kun edetään koneella, niin se sitten jää pehmeämmäksi. Ja kylläpäs täällä nyt on taas kohta luvassa jäätä.
No, se oli hyvä, että turistit tykkäsivät, toi amazing. Tämähän ei niinku... Tämähän nyt ei mun mielestä ole nyt ihan niin amazing, kun mä oon tottunut kevättalven oikeesti mahtaviin keleihin, niin kun on tasasta ja kovaa pohjaa, se on ihan loistavaa, mutta ei tästä valittaa voi. On tää niinku ihan jees kuitenkin. Mutta ei ole ennen tullut mulla vastaan tätä, että vetää näin jäiseksi tän pohjan. Tää liittyy nyt tähän, että lunta on kauhean vähän. There is some very slippery icy spots on head. Yeah, there is several of them. Until that forest behind there is several ones, but the worst one is in the and it's recommended to put the bike there because there is no spokes in your tires. It just goes. Okay. But it's not much. But just for care that you don't go fast there and. Yeah. Yeah. Eli ilmeisesti ne jäät loppu siihen, kun nää eivät vaikuttavat täysin tietämättömiltä jäistä. Mut joo, mitäs siellä reitin kunnosta? Siis tuolla Latvamäeltä lähtisen näytetty ihan mahtavaa. Nyt tää on ihan jees. Eli melko lailla tämmönen normi helmikuun tilanne. Ehkä vähän kovempi, mutta lunta on selkeästi vähän. Ei ole niin kiva kaatua tuonne, koska jos tuolla on kivi, niin se voi tuntua. Sitten kun on kunnolla lunta, niin sitten sillä kaatumisella ei ole mitään väliä, koska ei kyllä pohjakosketusta tule. Nythän mulla ei ole reppua, niin mähän oon laittanut sitten noin kaikki akut ja kamppeet tohon mun juomapussukkaan. Pitäisi asentaa niitä 2 tähän, niin voisi toisessa kuljettaa juotavaa. Mullahan on ollut 2, mutta ne on nyt vähän jakautunut noihin pyöriin. Noniin, ei oo tullutkaan. Noin. Sinne mentiin hyvin. Joo, siinä on tämmönen... Lähti tohon ura tullut ja siihen lähti menee. Täytyy katsoa, että pitääkö mun paineita vähentää, jos se vähän lähti semmoseen niinku luistoon, lievästi sanottuna. Sanon, että aina kaadun vain ihan hitaassa vauhdissa, niin se oli semmoiselta väliltä. Ei ollut ihan hidasta, että sitten siinä lensi. Elikkä sitten jos lähtee menee, niin ei kun jätetään fillari siihen ja otetaan rento alastulo. On tää kyllä jännä. Puun juurelta näkyy maata tähän aikaan vuodesta. Toukokuussa on tämmöstä. Hoho. Ei helmikuussa. Kyllä täällä vaan on lämmin. Monesti tälleen keskitalvella, kun tulee tänne kesänkin tunturiin ja Lainion väliin, niin ei ole lämmin. Tuolta tuntureilta valuu kylmä ilma alaspäin, mutta nyt on lämmin. Tulee kuuma tässä aika kevyessä asustuksessakin. Olisi saattanut riittää vähemmän tonne alle vaatetta. Parempi vähän liikaa kuin liian vähän.
Mennään ryhtyä sutimaan. Nyt pitää pohtia, että lasketaanko paineita vai vähän kevännän polkemista. No, nyt jos käyn tästä, kun sitten taas tuosta Hangaskurun kodalta, niin kohta siitä eteenpäin, niin sitten alkaa taas hyvin pitkä alamäki. Ei ihan vielä siitä, mutta jonkun matkaa eteenpäin, kun lähdetään tonne Karilan suuntaan, niin sehän rullaa sitten. Ja siellähän on sitten taas kulkijaa ollut eniten. Että tää on nyt tää Latvama ja Hangaskuru niin väli, niin tää on tää kaikkein niin kuin vähiten kuljettu. Ja hyvin täälläkin on kulkijaa ollut, koska nythän on vähän rajallisesti noita reittejä auki liittyen tähän lumitilanteeseen juuri, ja muutenkin on yleensä tehty tuohon hiihtolomalle sitten vasta. Oho, siinähän on tommonen, siinä on moni kaatunut tuohon kohtaan oli. No, siinä on käynyt todennäköisesti niin, että siinä on kesäpyöräilymeiningillä yritetty pehmeään ylämäkeen. Eli ajattelin, että kyllä sieltä reisistä vaan tulee, kun sit se alkaa sutimaan, sitten pysähtyy ja sitten menee paikalle. Kaatuu kyljelleen siitä sen jälkeen. Eli laitoin tässä äsken itse suurimman avustuksen päälle ja sitten aika pieni vaihde. Ja poljin niin tasaisesti kuin pystyin. Hän on polkemisen ihan pikkasen hidastua siinä mäkeä ylös noustessa. Ja sen myötä niin se ei sitten lähtenyt sutimaan. Tässä siinä oli muuten toi täytyy käydä ottaa kuva tosta. Katsotaan monta tässä on mennyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No tuollakin on ajat 90. Sitten on tämmöisiä niin kuin pienempiä, missä niin kuin on astuttu tonne. Kyllä mä sanon, että tässä on semmonen niin kuin 10-15 henkeä vetänyt pöpelikköön tässä yhdellä. Ja tässä on, kun tää on tämmönen pehmeä tää reitti. Kovat reunat tässä ja sitten tuli tämmönen pehmeä ura, niin siinä kun menee, niin heti jos lähtee kääntämään tankoa, niin sinnehän lentää. Tähän voisi jäädä silleen kameran kanssa kytikselle ja ottaa kuvia, kun jengi vetää turvalle. Joo, sitten tullaan Hangaskurun laapulle. Tässähän on kauniita kuvauspaikkoja, mutta ei just nyt. Oho. Täällähän nyt on kovin pehmeä. Tää muuten tosi usein tää alku tässä tämmönen ihan tässä vieressä niin tämmönen mössö. Niin se ei oo koko matkaa tämmöstä sitten, että jos tästä toiseen suuntaan menisi eikä ajatte tuosta 20 metriä totet, että emme tuommoista lähde ajamaan, niin ei se jatku semmosena. Se paranee. Ja tästä löytyy sitten tulistelupaikkaa ja vessoja, jos semmoselle on tarvetta. Nyt just ei oo. Mitään ostettavaahan tossa ei oo. Et se on sitten seuraava on Karilassa. Eipä. Seuraava on Kotamaja, jos Kotamaja on auki. Viimeksi kun olin pyöräilemässä, niin mitä ilmeisemmin se ei ollut auki, kun sinne ei ollut juurikaan jälkiä, ei edes kelkan jälkiä
Eli kun kelkalla sinne viedään kamppeet, mutta eiköhän se tosta kun op. Menee nyt taas vaihteeksi. Nyt on ollut keskivertoa enempi noita talutushetkiä kuin noissa. Tää on kovin pehmeä paikoin tää reitti. Ja sit kun se on pehmeä, siinä on tommonen ura, niin sit lähtee surffaamaan toi etupyörä. Taitavampi varmaan ajaa hyvin kaikki noin, mutta nyt en oo taitavampi. Joo. Tää olikin yllättävää, että tää on täältä. Hop! Nyt mä yritin tehdä sen, että joo. Yritin tehdä sen, mitä äsken sanoin, että en aja siinä urassa. Ja jotta mun seuraavilla olisi helpompaa. Nyt taisin pahentaa tilannetta, kun lähti sitten kuitenkin luistamaan ja meni sinne syvälle. En olekaan kyllä näin runsaasti kaatuillut hetkeen. Mut joo, siinä sen näkee, että kun toi on pehmeä toi reitti ja nyt mulla on ehkä inasen liian kova rengas, kun siellä oli semmoset niinku jäisen reitin paineet, niin se on sitten aina lähtee helpommin luistamaan. Sitten jos olisi pehmeät renkaat, niin pitoa olisi enemmän. Koska mun usko siihen, että reitin laatu paranee tuosta Kotamajan risteyksestä on suuri, niin musta tuntuu, että mä en lähde näitä paineita laskemaan. Nyt onkin sitten taas mukavampi mennä, kun on tämmöistä alamäkeä. Täytyy vaan katsoa, ettei mihinkään uraan osu, ettei lähde sitten lentämään minne sattuu, mutta tää on joka tapauksessa nyt niinku loiva alamäki Karilaan saakka. Mukavaa ajeltavaa tämmönen. Ehkä näin talvella, niin no en tiedä kumpi on kiva, jyrkkä alamäki vai loiva, mutta ainakin tälleen kun ei oikein tietoa, että onko siellä eessä niinku millaista mössöä, että lähteekö se auraamaan vai ei, niin tää tämmönen loiva alamäki on kiva, sen takia mä päätin mennä tän nyt näin päin. Onpas sitten, mistä sitä tulee valoa. Joo, kaunis aurinko heti kun vähän päästään pilven takaa sieltä, niin tekee mukavamman näköisen. Ja nyt tulee ruuhka. Excuse me, may I pass you? Thank you. Oh, sorry. Onpa muuten kiva ajaa tätä. Thank you. Thank you. Oi, että tää on hieno tää reitti nyt tästä. On kyllä. Hyvä, etten lähtenyt noita renkaita liikaa
pehmentelemään. On kyllä mukava vetää tää nyt. Yes. Siinä oli tullut oikopolku. Tuli hiihtäjiä vastaan, niin mä ajattelin, että mennään mieluummin oikopolkua, niin ei tule siihen eteen. Oi, tää on kyllä kivaa nyt. Nyt on hyvä. Joo, enimmäkseen hyvä. Kato, toi lumikenkäreittikin näytti melkein poljettavalta, mutta mä en tiedä, saako sillä ajaa. Ja siis tuonne Tahkokuruun saattaa olla, että se ei ole ihan koko matkaa ihan yhtä hyvässä kunnossa. Ja saattaa tulla sanomista, jos sinne menee. Ja periaatteessahan siis kansallispuistossa saa ajaa vain merkityillä reiteillä. Ja mä en tiedä, onko merkitty reitti nyt niinku lumikenkäreitti enää merkitty vaellusreitti. Ei ehkä ole. Eli en mä nyt itse lähtisin lisäksi ja tulee koko ajan niitä lumikenkäilijöitä vastaan ja sitten niillä on ihan oikeutusti vähän sanomista, jos siellä pillarilla menee. Sinne voi mennä kävellen tonne Tahkokuruun ja pääsee sinne kesällä. Tällä reitillä on huomaa, että on riittänyt kulkijaa. Tää on tosta Äkäslompolosta Karilan navettakalleriaan, niin on varmasti, tai onkin hyvin suosittu reitti sekä kävellä että pyöräillä. Enempi on pyöräilijöitä, jos tuolla menee lumikenkäreitti sitten myöskin erikseen, niin tää on tää mun lempipaikka. Sitten kun nää reunat kunnolla saa niinku kovettunut, kun voi otettu. Terve. Niin, sitten kun nuo reunat on kunnolla kovettunut, niin sit voi ottaa tuolta niinku vallin kautta niin tulla vauhdilla. Se on kyllä lystiä. Tosi aika usein aina kun tulee vastaan, sit joutuu jarruttaa. Mutta joskus osuu kohdalle sitten. Noin, mutta tää on, tykkään tästä, tää on tämmönen kiemurteleva pätkä. Toi oli se, niinku se paras pätkä tuossa tällä kierroksella mun mielestä. Vaikkakin oli se mukava se alamäkikin tohon Karilaan tuolta Kotamajan suunnasta. Joo, sieltä tuli aurinko pitkästä aikaa näkyviin ja hauskan näköistä, kun kaikki sitä siinä kuvasivat. Joo, nyt täältä näkyy tonne Kukastunturin päälle, eli ei ole sielläkään tykkyä. Kyllä ne tuli nyt, kun oli ne plussat, niin lumet alas sieltä. Voi. Se on harmillista tähän aikaan vuodesta. No, eipä tarvitse nyt kiivetä sinne sitten niinku kuvaamaan. Mähän asun siinä Puertonturin rinteessä, mutta todella harvoin tulee nykyisin käytyä siellä päällä. Silloin kun oli oikein hyviä tykkitalvia, niin silloin siellä tuli rampattua, kun siellä oli silloin mitä kuvata. No nyt pitää viileeksi. Jännä juttu. Koko matkan on ollut kuuma ja vähän on ikinen, niin se on ehkä se, että nyt sit kun täällä on vähän viileämpi, niin tuntuu sitten. Kiitoksia kun jaksatte tuijottaa ja seuraavaa video. Jotain nyt milloin näitä sitten tulee, mutta tulee niitä. Morjesta.